se, mistä Camille puhuu seuraavaksi, tai rouva Paglia, niin miten nämä naiset reagoivat tähän? Että se itse oli sitä mieltä, että niin kun, jos se olisi tapahtunut sille, niin se olisi niin kun haukkunut niitä, nauranut niille, ottanut sen tilaa haltuun ja mahdollisesti niin kun vielä tehnyt jotain semmoista, että ne ei olisi poistunut sieltä sukupuolielin täysin kunnossa. Että se niin kun tietyllä tavalla, se kutsui sitä, niin kun, oliko se Amazon feminismiksi ja drag queen feminismiksi. Ja siinä tietyllä tavalla niin kun laittoi semmoisia ajatuksia esiin, että niin kun ihmiset liian monesti tuommoisissa valtadynamiikkatilanteissa antaa sitä valtaa sille toiselle, että niin kun esim. Ura ensin, mutta tällä Camilla oli tosiaan se ajatus, että niin kun oma dignity, oma arvokkuus on niin kun kaikkein tärkein, kaikki muu on niin kuin alisteista sille. And, but you see, too many of these women, okay, are putting career, okay, and career success, okay, over their own dignity as human beings. Okay, I take the Amazon position, okay, all right, that my self-respect and dignity as a human being is more important than any career advantage. Okay. No, siis kaikilla kunnioituksilla tietysti tätä kyseistä henkilökohtaa, niin mä ymmärrän tämän lähestymistavan, joo, mutta että ton tyyppiset ihmiset, niin kuin Harvey Weinstein kutsuttiin ihan syystä kingmakeriksi. Mm-hmm. 90-luvun puolivälissä niin ei ollut ketään, siis Hollywoodissa ei ollut ketään kovempaa tyyppiä. Mm-hmm. Että jos sä pääsit Harveyn elokuvaan, niin se yleensä tarkoitti sitä, että tai sanotaan pikemminkin näin, että jos sä jouduit Harveyn mustalle listalle, niin se oikeasti, jos on se vanha Hollywood-klisee, että you'll never work in this town again, niin se oli ihan mahdollista näissä tapauksissa. Esimerkiksi Rose McGowan, hän otti tämän asian esiin 10 vuotta sitten. Hän puhui tästä, ja siis tämä Harvey Weinstein-juttuhan ei ole, siitä voidaan puhua vähän myöhemmin, että millä tavalla se on ollut jo osa tota Hollywood-kulttuuria pitkään. Mutta että hän oli siinä vaiheessa, otti sen asian esiin ja hän tuhoutui. Siis hän oli tietysti myöskin näyttelijänä ehkä semmoinen, että koska hän oli niin suorapuheinen ja muutenkin, hän ei ollut mitenkään erityisen suosiossa ehkä tuommoisessa Hollywood-ympyröissä. Mutta että siihen on ihan syynsä, että minkä takia esimerkiksi Gwyneth Paltrow on ollut yksi tämmöinen, jota on epäilty, että hän on joutunut Weinsteinin kohteeksi, koska Matt Damon sanoi sitä just, että se oli silloin seurustellut Ben Affleckin kanssa, ja ne oli puhunut keskenään siitä, että on tapahtunut tietynlaisia asioita, mistä ei nyt, en ota siihen kantaa sen enempää, pitääkö ne paikkansa vai ei, mutta varmasti on syynsä myöskin siihen, minkä takia Gwyneth Paltrow on Gwyneth Paltrow, ja minkä takia Rose McGowan on Rose McGowan. I never talked to Gwyneth about it, Ben told me, but I knew that they had come to whatever agreement or understanding that they had come to. She had handled it, and she was, you know, the first lady of Miramax, and he treated her incredibly respectfully. Joo, ja siis on siinä se toinenkin puoli, että esim. Jos mä joutuisin tommoseen tilanteeseen, niin luultavasti murtuisin kuin hauras lasi. En mä sillä lailla niinku... kun siis se on tietyllä tavalla, että jotkut ihmiset on paremmin, niillä on semmoinen mekanismi sisällä, että ne pystyy semmoisissa tilanteissa, jotka on uhkaavia, niin toimimaan paremmin. Ja se, sen takia se just tätä niin kuin käytti tämä Rova Paglia tätä niin kuin drag queen feminismi-termiä, koska se oli joskus 80-luvulla ollut jossakin suurkaupungissa opettamassa. Aina kun se ajoi töihin, se kertoi tarinan, niin siellä oli drag queeneja sillä niin kuin myymässä itseään. Ja se vaan katsoi sitä, että niin kuin miten kylmässä ja karussa ympäristössä, ja drag queen, totta kai se on kaikkien niin kuin kohde, se on se helpoin kohde, niin semmoiset ihmiset joutuu selviytymään ja ne silti selviytyy siellä. Ja sille se on semmoista niin kuin tietyllä tavalla semmoista just sitä, että niin kuin omistaa sen oman itsensä ja tietää, kuka se oma itse on ja laittaa sen etusijalle. Et mun mielestä se on mielenkiintoista. Mielenkiintoinen. Mut sit mun mielestä siinä täytyy ottaa myöskin huomioon se, että on ihan selvää, että on sen tyyppisiä ihmisiä, jotka on valmiit myymään oman arvon tunnostaan. Niin kuin mä luulen, että me kaikki tietyllä tavalla, niin kuin jos emme tehdä semmoista työtä, joka on täysin meille, niin kuin se unelmien ammatti, siinä ei ole, että tämä on kutsumustyö ja mä olen löytänyt just sen oman paikkani ja muuta. Niin musta tuntuu, että jokainen meistä esimerkiksi työn lomassa
ei tietenkään tässä mittakaavassa, mutta työn lomassa niin kuin on valmiita alentumaan välillä semmoiselle tasolle, että et tulee semmoinen olo, että mun ei oikeasti kuuluisi olla, niin kuin tehdä tämmöistä duunia. Tämä ei niin kuin kuuluisi mun hommiin, tai että tämä on jollain tavalla mun alapuolella, niin tämä on jotain muuta vastaavaa. Mutta podcast. Niin tässä ollaan tavallaan sen ääripisteen kohdalla, että sitten kun se panokset on se, että et musta voi tulla miljonääri, niin. Jos mä vaan annan nyt ton kaverin vähän vilauttaa piljää. Siis se on ihan äärimmäisen vaikea tilanne, kun ottaa niin. Tuon huomioon, plus sen, että se oikeasti on sillain, että siinä on ne kaksi dynamiikkaa, joka on se, että se on uhkaavaa. Ja samalla siinä on se, että niin kun tämä ihminen on niin paljon menestyneempi ja sillä on menestyksen avaimia siellä taskussa. Et mitä mä teen, ja kun ne tapahtuu nopeasti. Ei ole mitään sellaista, että sulla ei mitään valmista mallia päässä, että okei, kun tämmöinen tilanne tapahtuu, niin mä teen näin. Vaan sun täytyy improvisoida siinä tilanteessa. Mahdoton tilanne periaatteessa. Mm-hmm. Mutta sitten jos ajatellaan sitä siltä kantilta, että jos tämä kulttuuri on ollut, niin kuin se on varmasti vallitseva kulttuuri. Tässähän ei ole siis kyse, siis tämä Weinstein-effekt, mikä tästä syntyi, niin sehän ei levinnyt pelkästään Hollywoodiin. Siis sitä, niitä ihmisiä, mitä tämän Me Too-kampanjan seurauksena on paljastettu, niin siellä on lehdistön jäseniä, siellä on musiikkialalta ihmisiä. Oikeastaan se ainoa yhdistävä tekijä on ollut se, että tässä on ollut kyse valtaa jollain tavalla omassa kämmenessään pitävistä miehistä. Mutta Hollywoodissa toi kulttuuri on vaan, tai siinä on, niin, se mikä siinä on niin kuin tämmöisen ulkopuolisen kommentoijan kannalta niin kuin hankalaa on se, että puhutaan tämmöisestä kulttuurista, sillä tavalla, että selitettiin esimerkiksi, tässä oli useampi kertoi puhuttiin siitä, että se tapa, millä tavalla tätä selitettiin. Että sanotaan, että vaikka Harvey Weinsteinin jahdilla tapahtui joku tämmöinen, muistaakseni Angie Everhartilla oli käynyt tällä tavalla. Ja hän oli kertonut erilaisille tyypeille sieltä jahdilla. That's just Harvey. Että se nyt vaan on vähän tommonen. He likes se on hirveän vaikea, niin kuin, mun ensireaktio oli myös siihen just se, että on naurettava. Ei näin ihmisten pitäisi niin. Tarvita elää. Mutta sitten mä rupesin miettimään sitä myöskin siltä kantilta, ensinnäkin sitä, että millä tavalla tuommoinen kulttuuri niin kuin sulkee sisäänsä. Et sitten kun joku tyyppi rupeaa tekemään jotain riittävän paljon, ja sitten se jollain tavalla niin kuin muuttuu semmoiseksi normaaliksi, että tämä tyyppi on tällä tavalla vähän erikoinen, ja sitten se normalisoidaan. Kyllä. Niin semmoisen kulttuurin sisällä sitä vastaan, siihen ei välttämättä tule semmoinen ihan samalla, yhtä voimakas reaktio, että ei tämä voi olla näin. Että aika usein tuommoisissa tilanteissa oli kyse mistä tahansa, oot sä vaikka jossain, jos on vaikka jossain kultissa, tai joo. Jos on jossain niin kuin huumehörhöporukoissa, niin se vaatii sen, että sieltä tulee ulkopuolelta joku tyyppi, joka sanoo, että hetkinen, että astu askel ulospäin, ja käänny ympäri ja kato, että mitä tässä tapahtuu. Niinpä. Että onks tää ok sun mielestä, onks tää normaalia tai kuuluisiko tän olla normaalia. Ja sitä ei välttämättä tapahdu. Ja ton tyyppisessä ympäristössä on ollut mun mielestä mielenkiintoista just se, että kun ollaan, nythän on ollut paljon myöskin semmosia niinku rääväsuukommentoijia tähän asiaan, jotka on sanonut sitä, että tää on niinku täysin, se on ollut täysin vellihousuista. Niin kuin paskanjauhantaa monilta tähdiltä, jotka on ollut silleen kauhistuneita, että miten tässä nyt voi olla näin, ja minä en ainakaan ole nähnyt mitään, että tiesin, että jotain tämmöistä tapahtuu, mutta koska minä en itse ole nähnyt mitään, niin edespäin. Niin mun mielestä, se on helppo sanoa niin, mutta se on mun mielestä vaikeaa semmoisissa tilanteissa myöskin, niin kuin joku, mä en muista kuka se oli, kun sanoi sitä, että kyllä hän oli, niin kuin, hän oli tietoinen, hän oli kuullut näistä jutuista, mutta ei hän ollut mitään todisteita, mistään. Hänellä oli erinäisistä lähteistä, huhuista, jonkun tyyppien kertomista jutuista. Niin mitä sä teet semmoisessa tilanteessa? Ja siis täytyy kyllä sanoa, että miten siistiä se on, että tommonen kampanja sit ilmestyy
Ja tietyllä tavalla, että se on, että tulee se ulkopuolinen näkökulma. Että yllättäen se vähän niin kuin räjähtää, että siinä tulee se semmoinen tietty piste.